Toisen on Tammojen Black Horse Ulho-Uudenmaan upein karsinta. Ryhmä ei 2100 metriä, totonallisen kolmas kohde ja tuon toinen osa lähtö pois numero 10 Chumurella. Lopottaa totoseksi fem spelet sista avdeling toto fyrast radio dagens duo andrastrukke numero 10 Chumurella. Lähtö on liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, kaksi Arctic Passion hyvin liikkeelle, serinnalle 4 Proud Sally, 5 Stone Cape Soliva avaa myös hyvin, vauhdilla mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Ja 4 Proud Sally ottaa johtopaikan, sen taakse 2 Arctic Passion, 5 Stone Cape Soliva haastamaan tätä kaksikkoa ja kärkeen siirtyy 5 Stone Cape Soliva. 3 Estelle Halm kertamaan toista rataa ensimmäisenä. 1 Arctic Madonna on 4 sisällä, 11 Arctic Helena toisessa ulkona, 12 Black End kolmas ulkona, 9 Ballerina Kempy 5 sisällä ja 11 on avausopuolikas. Vauhdikkaasti on menty Tammojen karsinnassa Uudenmaan upeimmassa ja 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 6 Reading Girl 14 toista rataa pitkin ja 5. Vervonan Raviliikavarsa, 7 Greenfield Fanny. Kaiken kaikkiaan Raviliikavarsoja mukavasti mukana tässä lähdössä, 4. sisällä siis Teimon Raviliikan varsa, Arctic Madonna ja kärjessä on Jokimaan 5 Stone Cape Soliva. Ollaan kartumassa etusuoralle ja johtavan takana jatkaa 4 Proud Sally. Etusuoraa tullaan. Ja ensimmäinen kierros mennään aikaan 14.5. 17.5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 Estelle Halm johtava rinnalla, toisessa ulkona 11 Arctic Helen, 3 ulkona 12 Black Enden, 4 ulkona 6 Reading Girl ja 5 ulkona 7 Greenfield Fanny. Tallikartta kaadutaan ja runsaat 800 metriä matkaa maaliin, kärjen takana siis 4 Proud Sally, 3 sisällä 2 Arctic Passion, 4 sisällä 1 Arctic Madonna, 5 sisällä 9 Ballerina Kempio, porukan päättää siis 108 Bean Star. Takasuoraan menneen ja 5 Stone Cape Soliva jatkaa kärkipaikalla. 3 Estelle Halm on taivaltanut toista rataa ensimmäisenä tälle kaksikolle, kolmas puolikas 16.0. Ja vauhti sen kuin kiihtyy. 8 parasta siis Uudenmaan upeimman finaaliin. 11 Arctic Helen kiriin 3. Tästä seuraamaan kirissä 12 Black End. 400 metriä matkaa maaliin. Kädessä 5 Stone Cape Soliva. 3 Estelle Halm on sen rinnalta sitkeä johtavan takana pussissa 4 Proud Sally. 300 metriä matkaa maaliin, ollaan kaartumassa loppusuoralle ja 11 Arctic Helen hakee johtopaikan. Näin 5 Stone Cape Soliva on kakkosena, sen takana edelleen pussissa 4 Proud Sally, joka on niukka suosikki lähtöön. Ulkoa kirii vahvasti suurille tämä 12 Black End, mutta 11 Arctic Helen, joka on myös on koto 6-vitoseen yllättäjä, on selkeä. 1, 12 Black End kakkosesti ja 3. kamppailevat Raviliikavarsat, 1 Arctic Madonna ja 7 Greenfield Fanny, mutta 1 on 11 Arctic Helen. Viimeiset 500 metriä 13.0. Viiden minuutin kuluttua esittäytyy ravi-illan päättävä 9. lähtö, defilering om 5 minuter. Lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 11 Arctic Helen ja voittoaika 14.6. Niin pääsi hyvin kyllä siihen toiseen pariin ulos, että meni ihan kaikki nappi. No kuinka paljon pystyt tuossa katselemaan näitä? Lähtöhän oli todella kova tasoinen. Kuinka paljon pystyt katselemaan muita kovia siinä? No kyllä, mä tietenkin siinä ainakin mitä sisäpuolella ja noi kyllä se hevoset joutui aika kova aloittamaan, että
vähän niin kuin siinä toiveet nousi. En ihan tarkkaan muuta sitten nähnyt itse minä, että missä oli sinun toinen Arctic Passionisi. Sitä, näitkö sinä itse sitä? No joo, se jäi kolmanneksi sisälle, etten tiedä. Pääsikö se sitten yrittää sieltä, en osaa sanoa. No mutta Arctic Helen joka tapauksessa tämän karsinan voittaja tällä hetkellä. Kuinka hyvä 3-vuotias tamma sinulla tässä on? No kyllä, se on ihan hyvä, että mä oon nyt ajanut muutaman lähen aika huonosti, että jäänyt pussiin sillä. Että se ei ole saanut ihan sitä mahdollisuutta, että se ei kyllä se, mitä tulokset näyttää, niin ei näytä ihan kaikkia, mitä tähän vuonna olisi pystynyt menemään. 3-vuotiaiden tammojen taso tällä hetkellä todella kova. Uskotko sinä, että finaalissa juhlitaan tamman voittajana? No kyllä mä uskon, että siinä on aika hyviä tammoja paalulla, että kyllä sen tekemistä takaa on tullut. Pekka Korpi, jälleen kerran paljon onnea. Kiitos. Kahdeksannen lähdön tulojärjestys on 11 Arctic Helen, 12 Black End ja 1 Arctic Madonna. Elva 12 et Onyx Völdimål lopotta. Seremoniapaikalle astelee juhlittavaksi 8. lähdön voittaja, 3-vuotias Tam Arctic Helen, joka ottaa tässä kauden avausvoittonsa ajalla 14.6. Hevosen kasvattaja omistaja on Star Racing Oy Vihdistä, Pekka Korpi ohjastaa ja valmentaa. Voittaja onnittelemassa Biofarmilta Mia Segerkrans sekä Ulhon edustajat Antti Harju ja Eeva Liuksia. Esittelyyn 2 minuuttia, defilering om 2 minuutter. Tästä vielä kunniakierrokselle Arctic Helen Pekka Korpi ja samalla tallialoille tiedoksi esittelyyn 1 minuutti, defilering om 1 minuut. Seuraavaan lähtöön pelataan troikkaa. Esittäytymään saapuu tämän keskiviikkoisen ravillan päättävä 9. lähtö. Kyseessä tasoitus on lämminverisille 2100 metriä. Pois on jäänyt 11 Ami Boy Eden. Lop niin.